Moi, tää on Yle Mix. Ootko koskaan miettinyt, kuinka monta eri kieltä Suomessa puhutaan ja kuinka moni puhuu kotonaan sekaisin monta eri kieltä? No joo, tiedetään, tää on virallisestikin kaksikielinen maa ja sen takia tällä videolla Yle Mixissä puhutaan ruotsia! Tällä viikolla on itsenäisyyspäivä ja sen kunniaksi tämä video tehdään yhteistyössä Haibo Nyheterin kanssa. Moi Nadde! Morjens Jassu! Mähän siis totta kai tiedän mikä on Haibo Nyheter, mutta haluatko kertoa sitten kaikille muille, jotka ei välttämättä vielä tiedä? Haibo Nyheter är alltså svenska Yles barnnyheter och vi tacklar alla nyheter och förklarar dem på ett sätt så att alla kan förstå. Och varje dag har vi ett nytt avsnitt och på fredagar gräver vi ner oss i ett mer komplicerat ämne. Ja, just näin, mutta hei, mennään nyt asiaan. Och det här är intressant för Yle Mix för att vi som pratar svenska som modersmål i Finland är många, nästan 300 000. Och fast du inte hör svenska i ditt grannskap är det verkligen inte endast Helsingfors och Jakobstad det pratas svenska. För Finlands alla kommuner är 50 stycken officiellt tvåspråkiga eller svenskspråkiga. Arjessa noi kielet saattaa sekoittua helposti, varsinkin jos toinen vanhemmista puhuu yhtä ja toinen vanhemmista puhuu toista kieltä. Tällainen tilanne on esimerkiksi seiskaluokkalaisella Ansalla. Hei, jag heter Ansa Aaltonen. Mä asun Helsingissä och jag går i sjunde klass. Minkälaisissa tilanteissa sun arjessa sä puhut suomea ja milloin sä sit puhut ruotsia? Mä puhun siis ruotsia siis kaikkien läheisten kanssa, paitsi sitten iskällä, niin mä puhun suomea, kun se ei osaa ruotsia. Kuinka paljon sä sitten yhdistät sitten sitä suomea ja ruotsia siihen samaan keskusteluun? Kyllä mä aika paljon. Aini jos mä puhun ruotsia, niin sitten mä niinku laitan mun lauseisiin niinku suomenkielisiä sanoja. Mut jos mä puhun suomea, niin en mä sit kauheasti ruotsia siihen mukaan sekoita. No mitä hyötyä siitä on sun mielestä, että on kaksikielinen? Voi tutustua niinku erilaisiin ihmisiin, kun suomenkieliset ja ruotsinkieliset siis ihmisissä on kuitenkin poikkeuksia, niin, tai en mä tiedä, ne on vähän erilaisia, niin sitten on kiva niinku nähdä se. Sä käyt tosiaan ruotsinkielistä koulua, niin onko siellä ikinä sellaista tilannetta, että te puhutte kavereiden kanssa vaikka just suomea jollain tunnilla ja sitten opettajat on silleen, että puhutko ruotsiksi, kiitti? On, siis ainakin ala-asteella oli ehkä enemmän, niin siellä niin ne halusivat, että me puhutaan vaan ruotsia. Mut kyllä sitä suomea tuli puhuttua sitten myös. Jassu, sen on finlandssvensk kändis? Ootas. Oikeesti, mä tiedän. Tove Jansson. No joo, sant. Men här kommer några nyare exemplar. Jennifer Erika, Lee Andersson, Kristoffer Strandberg, Isaac Elliot, Pernilla Böckerman, Jallis Harkimo, Kai Kunnas, Red Rama och Krista Siegfrieds. Okei. Okay. Totuus on se, että aika moni tämänkin videon katsojista käyttää käytännössä vain yhtä kieltä. Siis vaikka siinä ympäristössä olisi muitakin kieliä. Tällaisia yhden kielen tyyppejä on esimerkiksi Espoon Matinkylässä asuvat suomenkielinen Matias ja ruotsinkielinen Alfons. Matias ja Alfons on aika lailla samanlaisia tyyppejä, mutta niiden elämät ei kuitenkaan oikein kohtaa. Niillä on sama asuinalue, mutta silti ne on kaukana toisistaan sen kielen takia. Molemmat on muusikoit, mutta toisen bändipiirit on suomeksi ja toisella on sitten ruotsiksi. Molemmat on vielä yläkoululaisia, mutta toinen käy suomenkielistä ja toinen ruotsinkielistä koulua. Ja kaveripiiritkin jakautuu sitten pitkälti sen kielen mukaan. Moi, mä oon Matias, mä oon 14-vuotias espoolainen. Mä soitan sähkökitaraa, rumpua, bassoa ja alttaviulua. Mä heitän Alfons Rasmus, jag går i matliden och jag spelar flöjt i orkester. No, det är kanske just det där att man får spela med andra. Ett, det är bra sådär just för musiken att man övar med att spela med andra. Men alltså bara att vara social med andra typer. No, minkälainen sun kielitaito sit on ruotsin suhteen? Nyt ei kukaan opettaja katso tätä. No mä osaan sanoja, joitakin lauseita, kysyä asioita. Siinäpä se oli. No, ja umgås inte, eller det är ingenting egentligen nära som jag pratar finska, som jag skulle kunna vara med. I skolan så pratar jag alla svenska, i orkestern och flesta svenska, så jag har inte egentligen kontakt med någon som pratar finska. Vi bor i ett finskspråkigt land och fast man ska få service på svenska så går det inte alltid, så det är helt viktigt. Joskus, niin kuin aina kun mä menen harrastukseen, niin mä näen, että mun kaveritkin on menossa sinne päin, niin sit mä saatan tervehtiä heitä eri kielillä. Tälle olla kohtelias, vähän respektata heidän kieliä. Nästan alltid inom ett svenskspråkigt. Jag är inte egentligen umgås med någon som pratar finska. Jag tycker att det är bra att det inte bara finska. Jag tycker att det är viktigt att det finns, att man får service på finlandssvenska.
joka on mun mielestä kiva, että mulla on tosi monikielinen seutu, että mun mielestä on hyvä juttu. Ihan voi mä andra jof ja mycket mer engelska till exempel på sociala medier. Så jo, det är nog så där lite svårt, men jag har nära typ point jag kan så helt okej. No se voisi olla ihan kiva, että mulla olisi niinku enemmän erikielisiä tuttavia, mutta mä en oo pienempänä niinku tavannut hirveästi näitä ruotsinkielisiä esimerkiksi, kun mä en osannut silloin sitä kieltä, niin mä en oikein tottunut juttelemaan heidän kanssaan hirveän usein, niin sen takia mulla ei ole henkilöitä, kenen kanssa mä puhun sitä kieltä. I Finland ökar mängden språk som talas, och mer barn är tvåspråkiga. Faktum är att 400 000 människor säger saker som god morgon, jag tycker om dig, eller har du tvättat tänderna på andra språk än finska och svenska? Det finns alltså flera tvåspråkiga än finlandssvenskar. De vanligaste språken efter finskan och svenskan är ryska, estniska, somaliska, engelska och arabiska. Onko jotain sellaisia suomenruotsalaisia sanoja, mitä sä käytät, jolle ei ole sit vastaavaa sanaa kummallako toisella kielellä? No on itse asiassa yksi tuli mieleen, niin ainakin kiva. Niin sehän ei ole niinku ruotsalainen sana. No det är nu ganska kiva väder, vaikka se on kiva sää. Mä oon kuullut, että suomenruotsalaiset käyttää kiroillessaan aika paljon just suomea. Mm-hmm. Onko tää totta? No on se itse asiassa totta. Mistä veikkaat, että se johtuu? En mä tiedä. Ehkä niinku suomenkieliset kirjosanat on enemmän voimakkaampia. No miten sä sit, Nadde, kuvailisit suomenruotsia? Miten se eroo sit ruotsinruotsista eli riikiruotsista? No vi pratar ju någonting som kallas högsvenska. Och orden är samma som i Sverige, men vi betonar dem på ett annat vis. Och i Sverige kallas det muminsvenska. Men sen ska vi inte heller glömma att i Svenskfinland finns det flera hundra olika dialekter. Och jag är till exempel hemma från Hange, och i Hange talar vi så här. Du är ju också tvåspråkig, eller hur? Ja. Du pratar finska och engelska. Mm-hmm. Har du något ord som du ofta använder på finska och på engelska? No ehkä arkikäytössä mä käytän enemmän just suomea, mutta sit kun mä ilmaisen mun tunteita, niin sit mä käytän enkkoa enemmän, kun se on mun tunnekieli. Et jos mä vaikka ärsyynyn jostain tosi vahvasti tai jos mä oon iloinen jostain, niin sit saattaa tulla esimerkiksi semmonen yes, let's go, let's do this! Eli oli tosiaan niitä virallisia kieliä ja sitten oli niitä yleisiä kieliä ja niiden lisäksi on myös vanhoja pienemmän joukon kesken puuttuja kieliä. Esimerkiksi saamen kielet, romanikieli, viittoman kielet ja karjalan kieli. Niitä ei ole siis todellakaan unohdettu. Itse niitä on muuten monta. Hei, sehän meni hienosti vai mitä? Faktis, käyppä kaffee? Joo! Siinä, jos haluatko ne varat skaffa venner som pratar ett annat språk. Tärkeintä on vaan, että ymmärrätte toisianne. No niin, moikka! Hei doo!